Niin, ja heti tähän videon alkuun voisin sanoa, että mä missään tässä saman tien poikki. Video jatkuu siitä, kun mä sitten löydän jonkun jatkopaikan. En taas halua käyttää 20 videoa siihen, että etin sitä jatkoa. Eli nyt poikki jatkuu siitä, mistä sitten jatkuu. No niin, jatkuu taas. Mä oltin tässä huoneessa. Mä en huomannut tätä ovea ollenkaan. Mennä sinne. Kävin sille äsken katsomassa, niin täällä on vastusta, jota mä en ole vielä käynyt pieksemässä. Taisinko mennä hiljaisen luokse? Nää. Pistetään kuin yksi vitu on nyt kuitenkin. No ohi! Oi! No vu... Tehdään sitä näin. Oliks tää... Dokkeri? Joo. Kyllä näin. Mä älä liiku kauemmaks. Näin. Sieltä vois pölliäkin, mutta olko. No. Ei. Voi jumalauta. Oi vittu! Mikä helvetti tässä nyt osaa olla? Onko mulla laittaa joku kypärä päähän? Onkohan mulla mitään? Saisko on kokeilla näillä? No, kokeilla. No. Ei sit lentänyt sinne asti. Ja terve. Se menee tässä täs mitä. Kuka lauta ottaa tälle? On ihan mulla edes kilpe. No jaa. No näähän tää toimi. Tämä saa jotain turhammaa sitä autoa. Ai kyllä se muuten osuu. Se ei vaan tajunnut sitä. Ei helvetti. Voisin katsoa tätä näin. Tuolta pääsen varmaan yhtään minnekään. Pistetään kuin yksi vittu tuohon. Minä sisälle. Tää kuikseli taas tuohon. No joo, moi vaan. Pitkö näköhän joo, tässä on charget. Eli enpäs käytäkään. Ihan koko aikaa. Juu, ja sitten siinä ovi. Ja siinä vähän pieleen mennyt räppi. Ja
Saa siihen kuikseivi. Jatketaan matkaa. Viime kerralla kun mä olin täällä Oblivionissa, niin mulla meni pitkään löytää tää ovi tästä. No koska ei tullut tossa aikaisemmin mitään ongelmia. Tonne olisi kiva hyvätä hypätä. Tulikohan täällä mitään? Sinäkö? Taitko sä kuollut? Oot. Aa, in the cage. Niin. Oi hyvin. Kuiksevi siihen. Sä oot muuten aika ruma. Jaa! Joo, kyllä. Jos mä vaan ihan kyselemättä hakkaisin sitä. No. Niin. Saatana, vitu. Kuole. Tuo päälle. Osuu. Ei per... Vittu! Saatana! Hei. Joo. Voi... Se niinku yhdellä lyönnällä saa mut niinku tapettua. Melkein. Tu minä pistän suolaan tuon päälle ja... Sanon sulle, että haista paska. Hyvä kun toi vetää niinku 3 kertaa mua ja... Kuole. Tuu mulkku. Joo, no mä pistän taas se kohta ja pois. Vittu. Joo, no. Jatketaan sittenkin vielä hetken aikaa. No. Joo. Niin täytyy. Täältä pääsy enää minnekään. Pidetään hillä. Tän saa. Ne minne mun piti mennä? Tästä alas vai? Vittu. Joo. Aika mä tästä lähtien vaan kuuntelemaan, no mitä ne on sanoo. Vittu kun käyhkät kuulostaa vanhalta auton moottorilta. Vanhan auton moottorilta.
sanoa, että menen jonnekin ylös torniin. Olisiko se tarkoittanut tuonne? Muistelin, että... Joo, se oli tästä. Tästä tonne, mutta... Nyt mä...